pistepörssin viidennen tilan. Hän ampui 23 maalia runkosarjassa. Sitten katsotaan millä tavalla on skautattu Rinne, kun Stamkos tulee ja vie kiekon maaliin. Kyllähän lopulta kiekon maaliin siitä saa vietyä tällä tavalla, vaikka näytti vähän ensin siltä, että kiekko jää jonnekin sen Rinteen suojuksiin, niin eipä jää. Steve Stamkos ensimmäinen plussa Kanadan joukkueelle ja Jarkko Immonen Suomen aloittajaksi vielä kerran sama tilanne. No siinä kadottaa sitten Rinne mailansa aivan täydellisesti ja niinpä Stamkosilla on helppo työ kiekko viedä häkkiin. Jarkko Immonen harhautti Valko-Venäjää vastaan loistavasti, nosti rystypuolelta kattoon, saa nähdä mikä on Immosen ratkaisu nyt. Mies on pelannut hienon pelin ja sitten tulee ratkaisu ja onpa komea maali! Kerta kaikkiaan komea maali Jarkko Immoselta, ja jos Immosesta on puhuttu, että kansainvälinen vauhti ja kansainvälinen taso ei riitä, niin se puhe alkaa pikkuhiljaa olla ihan hölynpölyä, koska Immonen on pelannut erittäin hienoja pelejä ja tämä Kanada-ottelu on kruunu siitä, että hän on ollut tässä ottelussa kyllä aivan mahtavan hyvä. Sitten Martin Saint-Louis, pistepörssin ykkösmies, pikkusen kiekko karkaa ja ei se paljon häntä hetkauta. Ja tässä tietysti kun meillä on Pasi Nurminen, joka on meidän varsinainen maalivahtiasiantuntijamme, niin voisi kysymyksen suoraan esittää, että minne Kanada iskee kiekot? Katsokaa mitä tekee Rinne, pudottaa siitä polvilleen, noin ja sitten iskee Saint-Louis ja iskee kiekko maaliin. Saman tien tällä menee sitten jo Sami Kapanen, joka ei ampunut rankkareita, mutta ampuu nyt ja ampuu ohi. Joten seuraavassa mahdollisuus sitten katkaista vaikka tämä peli. Kanadalla 2 onnistujaa, Samin laukaus ohi maalin. Ja sitten on sellainen tilanne, että jos tästä häkki tulee, niin tämä homma on selvä. Ja siellä on Jason Spezza, yksi tämän ottelun Kanadan hahmoja, ottaa hurjan vauhdin ja Rinne tulee vastaan. Ja Spezza tällä kertaa Rinne onnistuu torjunnassa, kyllä. Suomella vielä mahdollisuus. Jason Spezza epäonnistuu, joten nyt on Suomen vain tasoitettava. Ja sitten Jarkko Ruutu on Suomen ampuja. Jarkko Ruutu on Suomen 3. ampuja. Sieltä iskee Suomen valmennusjohto Ässän hihasta ja Ruutu näyttää sitten. Sieltä lähdetään verkkaisesti ja hitaasti ja katsotaan mikä on ottava miehen ratkaisu. No sehän on maali! Sehän on maali! Jarkko Ruutu lyö kovassa paikassa pelin tasoihin. Ja jälleen tulee, voisiko sanoa aika rajua puhtia niille, jotka ovat Ruudunkin pelaamista aina miettineet ja harhailleet välillä synkässä metsikössä, että pitäisikö kaverilla joukkueessa mukana. Valmennusjohto lyö hänet äkkikuolema paikkaan ja hänen on tasoitettava ja Jarkko Ruutu tasoittaa. Nyt haetaan pareittain ja nyt tulee siis myöskin niin sanotusti vuoren vaihto. Suomi aloittaa, Jarkko Immonen, Jyppe keskushyökkääjä aloittamassa, pistämään Jarkko nyt kiekko sitten häkkiin samalla tavalla kuin äskenkin. Niin se antaisi meille etulyönnin, mikä on Rolosonin tilanne. Roloson pystyy tämän tilanteen peittämään. Nyt Immonen yrittää ratkaisua ja Roloson torjuu. Nyt ei lähtenyt suora laukaus, vaan nyt tuli sitten torjunta ja niinpä on Pekka Rinne vastaamassa sitten tällä kertaa siihen huutoon, pystyykö Suomi tämän ottelun voittamaan vai häviääkö Suomi toisen ottelun rankkareilla. Ja ratkaisua yrittämään Derek Roy, siellä käytetään 4 pelaajaa, Derek Roy tulee, Buffalo mies tulee ja siinä oli pehmeä ratkaisu kyllä. Siinä oli pehmeä ratkaisu ilman muuta. Eli ei mitään vaikeuksia ollut tässä tilanteessa Pekka Rinteellä. Joten katsokaa uudelleen Buffalo on tämän kauden ykköspistemies. Yrittää muuten sieltä paikasta, mistä on keskusteltu, eli kilven alta. Ja siitä tulee Jarkko Ruutu. Kylmän viileästi ottava mies tulee jälleen. Ja saa nähdä, vieläkö hän voi onnistua siinä. Onnistuu! Jarkko Ruutu lyö toisen maalin rankkarikilpailussa. Suomihan on löytänyt varsinaisen ratkaisijan tässä ottelussa. Jälleen aivan maagiset harhautukset ja rystypuolelta maalin kattoon. Ja siinä on tosiaan vähän hellurei-meininkiä sitten Martin Saint-Louis. Tässä on ratkaisun paikka. Mitä tekee Saint-Louis? No hän tekee maalin. Hän tekee maali. Nyt Saint-Louis kouluttaa Pekka Rinnettä myöskin oikein isän kädestä. Vie jälleen Pekka-pojan polvilleen ja nostaa maalin kattoon. Näin pysähtyy lähes siinä ja sitten sinne. Joten jälleen... Nyt täytyy sanoa vielä nimittäin, että jos Ruutu vielä nyt onnistuu, kun hänet komennetaan jälleen sinne ampumaan, niin siinä tehdään jo tietynlaista suomalaista jääkiekkohistoriaa ja legendaa. 3. kerran Jarkko Ruutu ampumaan rankkaria. Jos 3. kerta vielä onnistuu, niin silloin sopisi jo toivoa, että Suomi voittaa tämän ottelun ja Ruutu! Ei se nyt enää onnistu 3. kertaa sitten.
Joka tapauksessa 2 häkkiä on tehtynä ja sitten tulee Saint-Louis. Eli nyt pistää Lindraff sitten myöskin parhaat voimat liikkeelle. Hän haluaa tämän ottelun ratkaisuun. Dwayne Roloson peittää ja sitten pistepörssin ykkösmies Tampa Bayn pelaaja Martin Saint-Louis. 2 rankkaria tyylikkäästi molemmat samaan paikkaan. Rystytä yläkulmaan, mikä on viimeinen ratkaisu. Pekka Rinne ja Rinne nappaa. No niin, nyt nappaa Rinne tyylikkäästi haltuunsa, joten leikki jatkuu. Leikki jatkuu. Saint-Louisilla, Jarkko Ruudulla molemmilla 2 tehtyä maalia rankkarikisassa, mutta ratkaisumaalihan tässä vain lasketaan. No niin, sitten tulee Iso-Hannes Estradille. Ja siellä hymy huulessa on Suomen valmennusjohtokin. Iso-Hannes voisi liipaista vaikka kunnon lämäriin siitä nyt, että saadaan vähän viihdykettä peliin. Ja Hyvönen tulee, kiekko pomppii ja Hyvönen uittaa sen näyttävästi ohi Dwayne Rolosonin. Olipa siinä jälleen näyte. Hyvönen oli kuin kevään pilkkikilpailussa. Kiekko oli välillä pystyssä siinä, mutta Hyvönen hoitaa sen tyylikkäästi noin sieltä niin. Maalintekijän varmuudella näitä pitäisi Hanneksen tehdä vain pelin aikanakin. Eikä vain pelkästään rankkarikisassa. Sitten Steve Stamkos, kestääkö 19-vuotiaan nuorukaisen hermo paine tässä tilanteessa, kun Pekka Rinne on vastassa. Stamkosin laukaus ja hän jyräyttää ohi ja se tietää sitä, että Suomi ottaa arvokkaan voiton rankkareilla ja ratkaiseva pelaaja, ratkaiseva ampuja rankkareissa oli Hannes Hyvönen. Toinen sankari ilman muuta Jarkko Ruutu, joka latoi 2 komeaa häkkiä ja varsinkin se 3-3 tasoitusrankkari, kun Kanadalla oli 1 ampujan johto, niin se oli arvokas. Arvokas on myöskin voitto. Se on ihan selvä asia. Voitto on aina upea asia.